Tervetuloa takaisin Thief the Dark-projektin pariin. Minä olen Fuojien ja lähden tästä suorittamaan kakkostehtävää, jossa soluttaudumme tuonne Greggs-Cleft prisoniin. Mutta ennen kuin pääsemme sinne vankilaan edes käymään, niin meidän täytyy mennä tämmöisten aavemaisten kaivoksen läpi, jossa zombit ja hämähäkit ja ties sun mitkä täällä sitten aiheuttavat mielipahaa. Toi esimerkiksi toi äskeinen ruumis, joka tuossa virui, niin se herää, jos liian lähelle meet erehdyt menemään. Pysytään noista ruumista mahdollisimman kaukana. Ja tässä tehtävässä myös tutustumme ensimmäistä kertaa noihin hammeriitteihin, jotka on tommosia vasaraa palvovan jonkin sortin kirkon jäseniä. Ne ei katso hyvällä, että tämmönen varas tulee käväisemään heidän vankilassaan saati tehtaassaan, niin se on välittömästi, jos ne Garrettin täällä näkyy pyörivän, niin saman tien tulee vasarasta päähän ja yritetään välttää mahdollisimman paljon niitten yhyttämistä. Ja siis tästä kentästä, jos vertaa tuohon edelliseen, tuohon Baffert's Manor-kenttään, niin tää on kyllä vihoviimeinen sokkelo. Tässä on 4 eri aluetta nämä kaivokset, tehdas, parakit ja sitten vielä se itse vankila. Ja tänne on todella helppo eksyä. Noita aarteitakaan en ole ihan varma, muistanko kaikkia luutteja, mitä täältä saa, mutta yritän parhaani ja kaikki mitä vaan mieleen muistuu, niin otan ihmeessä. Tähän väliin tehdään ensimmäinen tallennus, kun ne tulee tämmöstä hyppyakrobatiaa. Huaa! Silver Nuggetin toivossa. Ja sitten kiivetään tämmöiseen vanhaan hammeriittipyhäkköön, joka täällä sijaitsee täällä kaivoksen yläosissa. Zombejakin kulkee täällä. Otetaan toi hissi ylös ja täällä kulkee zombeja pilvin pimein ja haluan itse asiassa perääni mahdollisimman monta, koska täällä pyhäkössä sortuneessa semmoisessa on luutin lisäksi pyhää vettä. Tossa tommonen kannettava versio ja sitten tommonen ehtymätön lähde tommosta kastemaljaa muistuttava, niin niillä pystyy sitten zombeja räiskimään mielensä mukaisesti. Ainakin yksi zombi täällä vielä vastassa on meitä. Hyvä. Kyllä. Ui, ja 2 vielä lisää, mutta me juoksemme välittömästi karkuun niitä. Ja nyt pikkuhiljaa rupeaa jäämään nämä kaivokset taakse ja noustaan ylempiin kerroksiin, josta sitten tämä itse tehdaskompleksi ja sen jälkeen toi vankila avautuu. Tossa taas zombi, joka herää henkiin aika nopeasti, joten eiköhän käytetä toi meidän kannettava pyhävesi sen nirhaamiseen. Näin. Ja siitä yleensä innostuu yksi hammeriitti, joka täällä oven takana odottelee, joten kuunnellaanpas korva kiinni tässä ovessa, että koska se lähtee kävelemään poispäin, että voidaan sniikata sinne sisälle. Siellä se. Se on näköjään klitsautunut seinään ja toivottavasti lähtee kävelemään mahdollisimman pian poispäin. No wait. Who's that?
Eli hammeriitit on tommosia punapukuisia, vasaralla varustautuneita guppeja. Ja tällä näyttää ainakin olevan aivan superaistit. Joten eiköhän tallenneta tähän, että saadaan tuo ihan varmasti sitten nukutettua. Vigilance. Noi. Ne on hauskoja noi hammeriitit, kun ne noita pyhiä kirjoituksiaan tässä samalla kun ne vartioi, niin siteeraa, niin ne kuulee niinku kilometrin päästä, että täällä on nyt hammeriitti, kun se jostakin Book of the Stones ja Book of the Builderistä lainauksia opettelee ulkoa ja niin edespäin. Alright. Ja nyt ollaan täällä täältä pääsee tuonne tehtaaseen ja täältä käydään itse asiassa nukuttamassa yksi vartija nyt ihan alkajaisiksi, koskapa se tulee myöhemmin ärsyttävästi sitten vastaan, kun yritetään paeta täältä. Niin, ei suurin surminkaan jätetä sitä vartioimaan. Noin. Sinne saat tippua ihan rauhassa. Sitten palataan samaan reittiä, mitä tultiinkin. Ja nyt tulee ehkä koko pelin vaikein, tai siis tämän kentän vaikein kohta, kun pitää mennä tämän tehtaan läpi. Täällä on tämmösiä hyvin kovaa ääntä pitäviä lattioita, ja näihin mieluusti ammun Moss Arrowilla, että pääsen sitten nukuttamaan nämä hammeriitit, jotka täällä pyörii. Joo, eli noi Moss Arrowit on semmosia, että jos on tommonen kova metallilaattia, niin pystyt aivan hyvin kulkee sen päällä, kun oot ensin ampunut siihen tommosen Moss Arrowin. Ja nyt kun meillä on niitä näin valtavasti, niin käytetään ihmeessä joka ikiseen mahdolliseen. Hui! Show thyself. All is well now. Vielä yksi hammeriitti on täällä tuolla töissä. Tallennetaan tähän, niin... Niin. Se ei meitä näe. Hammeriitit täällä tekee pyhiä symbolejaan sulasta raudasta, pistää tonne muottiin ja sieltä tulee sitten vasara, kun ton avaa ton muotin. Noin, siellä on hieno vasara ja se vie sen näköjään tonne sitten laatikkoon, missä muutkin noi vasarat sitten on. Okei, seuraavaksi mennään ottaan selvää, että missä se katti oikein on pidettynä. Se selviää tuota pikaa. Truth, I have never heard such carrying on as this thief's pond cutty. One would think these scum had never faced tribulation in their lives. For a time I thought Block 4 might never sleep again for his coughs. Block 4? But he quiets now. Good. Death or Dorans, 'twill be the same for him in the end. Joo, ja toi vartija ei näe yhtään mitään, kun pickpockettaamme hänet ja iskemme välittömästi. Pistetään se onnen nurkkaa ja ei muuta kuin menoksi. Cell Block 4 on täällä päin, eli sinne. Laitetaan toi ihan varmuuden vuoksi tämä soihtu korjaan. Tämä soihtu näin pimiäksi, niin ei näe tuo sitäkään vähää tuo vartija. Cell Block 4, siellä katti. On ilmeisesti huonossa hapessa, tuossa puhuttiin, että ajattelimme, että Cell Block 4 ei koskaan saa rauhaa hänen uskimiseltään. Täällä se katti on. Ei ole kyllä... On
puoli ruma mies toi katti, että. Ja tähän pitää tallentaa. Nämä kohdat on pikkusen ärsyttäviä, missä toi vartija tuolla seisoskelee ja kääntyy aina joskus eri suuntaan ja sit se pitäisi pamputtaa. Noin. Ja mikäs näistä olikaan se katin? Se oli joko toi tai toi. Mennään katsomaan, oliko se oikee. Niin saadaan se mies pihalle sieltä. Tere. Let's get you out of here and me my money. Afraid you're gonna be disappointed. Good thing you're dying, Cuddy, or I'd have to kill you for stiffing me again. Snap, snap, puppy. But I owe you, so. Felix went after the Horn of Quintus down the Bonehold. Left me his notes. The hammer's got him. Put him in there. Evidence box. Loot collection, more like. Upstairs. Officers' quarters. Once you're up there, in passage, if damp hadn't rotted my lungs. Ja näin menehtyy katti sitten saamoihinsa vammoihin tänne ja antaa meille uuden tehtävän. Tehtävän etsiä Felixin kartta, joka sitten johtaa meidät tuonne semmoiseen hautakammioon, missä etsitään semmoista reliikkiä nimeltä Horn of Quintus. Mutta sitä ennen meidän täytyy pelastaa Basso the Boxerman, jonka siskoon Garrett on iskenyt silmänsä, niin voi olla, että tulee sitten myötäjäiset kohta, jos tuota pelastetaan toi velikulta täältä selliblokista. No niin, käännäpä selkäsi. Kiitos. All seems peaceful now. Noin. Mitä sinä siellä huutelet? Basso on muistaakseni tuolla alhaalla jossakin. Olisiko se ollut? Se oli joku näistä. Vapautetaan nyt kaikki vangit täältä, kun en muista mikä se noista oli. Ja täältä onkin jo tämä aatelinen päässyt. Hui! Onpa totakaan muistanut, että täällä on tommonen ylimääräinen hammeriitti partioimassa. No niin, meen nyt. Päästä nyt edes meikki sohitteen, jos et oo muuten kiitollinen. Siellä se Basso on. Well, there's Basso. If he weren't unconscious, it'd be simpler, but now I'll have to carry him out. Antaa sen olla siinä hetken aikaa, niin mennään me sen jälkeen etsimään sitä Felixin karttaa. Tuolla on ainakin yksi vartija, sen muistan aina. Täällä on tämmönen kidutuskammio ja hyräilee jotakin hammeriittivirttä täällä. Ja tuosta sitten avain tuohon oveen, niin mennään tänne Cellblock 1, josta saadaan toi sitten toi onnen käsi, joka oli kanssa yksi tuota objektiivi tässä, kun expertillä pelataan. Mikä se sitten ikinä onkaan? Oliko se nyt joku iffy tai joku tämmönen, jonka onnen käsi piti saada itsellensä? No. Ups. Ei ollut tarkoitus. Otetaan se uudestaan. Tarkoitus oli avata vain toi ovi, ei iskee sitä. No niin, hyvä, että käännyit. Selin, kiitos paljon. Noin, ja nyt avataan. Oliko se toi keskimmäinen? Aivan niin kuin ei ollut keskimmäinen.
Se oli joku näistä. Nimittäin täällä on Ifyn Hand of Glory, mikä se sitten ikinä onkaan, niin se on objektiivina kanssa tässä, että se pitää löytää. Ja nyt voimme siirtyä tuonne parakeihin, josta saadaan suurin osa lootista, mitä tässä kentässä on mahdollista saada. Ja tässä on semmonen todella harmillinen maagi. Hammeriittimaagi, eli niillä on ihan oikeesti jonkin sortin voimia näillä hammeriiteillä. Vigilance is our shield that protects us from the squalid past. Knowledge is our weapon with which we carve. Noin. Ne rupee ampumaan tulipalloja sun muuta tämmöstä, jos ne hoksaa sut, niin ihmeessä pois tieltä ennen kuin tulee runtua. Tuolla on kanssa yksi partioiva vartija, se pitää kanssa nukuttaa. Ui! Noniin. Hyvä, että tallensin. Sieltähän se tuli saman tien vastaan. Käveleeköhän se tänne? Siinä sulle. Täältä sitten rahanaa näistä ovista. Käydään syömässä näitä hammeriittien ruuatkin täältä vielä. Oi, juustoa. Ja vesinuolikin ja peuran jalkaa ja mitä vielä. Tää oli vissiin umpikuja. Joten eiköhän mennä tonne kohti niitä, sanoko se kadi sillä lailla, että noin officers quarters, noitten upseerien tiloissa on sitten nämä takavarikoidut tavarat. Noissa portaissa oli varmasti yksi vartija, pakko se on tallentaa. Suokaa anteeksi, mutta varoitin teitä silloin, kun aloin tekemään tätä, että voi olla, että tallennan joka toinen sekunti. Okei. Täällä pitää saada nukutettua yksi vartija. Yksi vartija kanssa. Joo. Se ei mennyt ihan vahvasti. Mennään vähän nopeammin nyt sinne. Tuolla on se avain, millä saadaan se evidence lockeri auki sitten tuolta. Tallennus peliin ja ympäri ja tulee tänne. Sitä ei vissiin pysty tästä ikkunan läpi pamputtamaan, mutta siitä ainakin näkee, että kun se lähtee takaisinpäin, niin sitten juostaan perään ja annetaan pamppua. Oi! Näkikö se? No näkihän tietenkin. Ei että, se on tekeekin niin pientä patrollia tossa, että luulin jo, että oli turvallista mennä. No niin, nyt se menee tosta. Ja se kääntyykin saman tien, aivan. Ei ihmekään, että se oli jo noin kaukana sitten seuraavalla kerralla. Avain följyyn ja
takaisin tänne Evidence Lockerille. Sieltä emme löytäneet Felixin karttaa, koska se on viety. Yksi vanki on paennut täältä. Ja täällä on tämmönen salainen juomapaikka. 3 hyvää viinivuosikertaa. Niistä saa paljon rahnaa, kun myy eteenpäin. Ja sitten käydään tervehtimässä muutamaa tuota magea täällä. Ja pitää... Ui, siellä oli hammeriittikin toisella puolella. Pelottavaa. Toi on kyllä huvittavaa, että kuinka noi lasimaalaukset, niin ihan selvästi ottanut inspiraatiota niin kuin tämmöisistä niin kuin peruskristillisistä taiteesta. Tuolla ne maget on, niin tehdäänpä sillä viisi, että otetaan niitä vähän tänne päin. Joko ne näki meikäläisiä? En tiedä. Ai kato, siinähän se. Otetaan toi vasara tosta ja juostaa näkkiä pakoon ennen kuin tulee tulipallosta. Moikka! Oli kiva tavata. Nyt sitten otetaan basso kantoon ja men... Oho! Ootko sinäkin mukaan joku tuota vihollinen? Ei, kyllä se taisi olla ihan vaan vanki. Se on kyllä harmillista tässä, että joskus tuntuu, että toi rekisteröi, että jos noi esimerkiksi noi maagit rupeaa räiskimään ja sitten joku kuolee, joku näistä vapautetuista vangeista, niin se laskee sen niin kuin sun tappamaksi ja tulee silleen, että kun tässä expertillä on semmoinen sääntö, että sä et saa tappaa ketään, niin sitten se laskee, että oi, tää kuolikin joku. Niin sitten sä et saakaan noita objektiiviä täytettyä ja sehän on ärsyttävää jos mikä. Tossa on muuten tommonen primitiivinen valvontakamera. Passo saa jäädä siihen. Me käydään täällä salapaikassa hakemassa se Felixin kartta, niin sitten on kaikki objektiivit suoritettu kunnialla. Noin. Otas objektiivit. Joo, Escape from the Prison with Passo the Boxman. Niin voidaan hyvillä mielin napata Passo hartioille ja lähtee meneen. Samaa tietä, mitä tulimme. Eli ei muuta kuin tallennus ja seuraavan kerran sitten näemmekin tuolla jo ihan ulkopuolella. Olikos täällä muuten? Oli se vartija täällä, mutta se ei... Kukaan ei ole laittanut hälytystä vielä päälle, vaikka noi maagit siellä upseerien tiloissa ihan selkeästi näki meikkiksen tossa pöllimässä vähän luuttia. Täällä on yksi tuo tainnutettu. Eli toi olisi tullut vastaan, jos sitä olisi käynyt pamputtamassa siinä yhdessä vaiheessa. Kiipeämme takaisin tänne kaivokseen. Oliko se niin, että näitä ei pystynyt painaa, jos sulla on basso mukana, niin heitetään se tohon ja painetaan nappulaa. Tää on vaarallista kyllä kulkea tämän basson kanssa, koska varsinkin jos sä sukellat, niin se basso saattaa hukkua, jos sä oot liian kauan siellä veden alla. Samoin se, että jos sä heität sen väärään paikkaan, niin se saattaa menehtyä ja... Sitten tulee game overia ja mieli pahoittuu ja niin edespäin. Täällä onneksi, kun
viimeksi käväistiin, niin tuli nostettua se hissi tänne ylimpään kerrokseen, niin se on täällä odottamassa meitä, kun tuota palaamme tänne. Palaamme takaisin tänne, mutta toivotaan, että täällä ei ole niitä zombeja odottamassa. No, ne kulkee tuolla ihan tyytyväisenä tuolla toisessa käytävässä. Nyt sitten viimeinen ressi tässä on sitten, että pääsemme tuohon hissin kyytiin sillä lailla, että basso tulee mukaan. Näin. Ei se nyt niin vaikeeta ollutkaan. Paljon on semmosia todella vaikeita muistoja tästä kakkoskentästä tässä Thiefissä, mutta nyt se meni yllättävän sutjakasti. Ja seuraava kenttä on itse asiassa yksi suosikeistani, koska tässä Dark-projektissa niin on todella mukavasti tätä vaihtelua. Ensimmäinen oli toi tommonen normaali kartanon raidaus, tommonen ryöstökeikka, ja tämä oli sitten tämmönen pelastustehtävä. Seuraava on sitten vähän tommonen Tomb Raider-mainen haudan ryöstö, ja siellä ei tarvi varoa sitten, että ketä tappaa. Siellä on vain zombeja ja noita burrokkeja, vai mitä ne nyt oli, ne semmoset ystävällismieliset myrkkyä hönkäilevät dinosauruksen näköiset, mitä lie. Noin, ja näköjään kun painoin niin eteenpäin nappulaa kovasti, että ei saatu edes Mission Complete-animaatiota. No mutta, katsotaan statsit. Lootitkin muistu kaikki mieleen, hieno homma. Ja ei siinä mitään, jatketaan peliä. Down in the Bone Horde. Eli pitäisi etsiä sitä Horn of Quintusta. Ja sen jälkeen ekspertti objektiivit on etsiä kaksi semmoista äärimmäisen arvokasta jalokiveä. Mystic Soul ja Mystic Heart. Ja 2 000 luuttia. Itse asiassa suurin osa tuosta luutista tulee noista 2 jalokivestä, mutta joka tapauksessa sieltä pitää sitten vielä päästä takaisin pinnalle sieltä. Taitaa olla jotain hammeriitti kautta muiden aatelisten tämmösiä mouseleumeja, missä seuraavaksi pyöritään. Mitäs ostaisimme? Holy Wateria ainakin zombeihin ja sitten Water Arrowia kanssa. Ja Healing Potionitkin on aina mukavia. Yes. Mutta ei muuta kuin nähdään seuraavalla kerralla. Minä olin Fojien ja tämä oli Thief The Dark Projectin Let's Play, eli pelataan. Se on moro.